Elintarvikkeiden päivittäistavarakauppamyynnin kehityksessä tapahtui kolmannella vuosineljänneksellä jo selkeitä muutoksia aikaisempaan, ja ne liittyy ennen kaikkea myynnin määrän kehitykseen ja toisaalta elintarvikkeiden hintojen kehitykseen. Elintarvikemyynti kasvoi edelleen kokonaismyyntiä nopeammin, eli elintarvikkeiden päivittäistavarakauppamyynnin kasvu jatkui kaikissa pääluokissa, ja se elintarvikkeiden myynnin kasvu oli päivittäistavarakaupan kokonaismyynnin kasvua nopeampaa. Elintarvikkeilla myynnin kasvu plus 6,4%, kokonaismyynti kasvoi plus 5,3%. Nopein myynnin kasvu oli sokereissa, mihin kuuluu myös suklaa ja makeiset, kasvua pikkusen vajaa 12%. Merkittävä muutos on se, että elintarvikkeiden myynnin määrän lasku pysähtyi heinä-syyskuussa tänä vuonna. Eli käytännössä elintarvikkeita myytiin päivittäistavarakaupassa sama määrä kuin vuosi sitten vastaavana ajankohtana. Kahdessa pääluokassa myyty määrä kääntyi jopa kasvuun, ja tämä on myös merkittävä muutos, koska koko alkuvuoden tilanteessa tai niin kuin tammi-syyskuussa ja aikaisemmilla vuosineljänneksellä, niin kaikissa pääluokissa se myyty määrä on ollut laskussa. Toinen merkittävä muutos on se, että elintarvikkeiden hintojen nousu päivittäistavarakaupassa hidastui. Eli elintarvikkeiden hinnat nousi päivittäistavarakaupassa kaikkien tuotteiden keskimääräistä hintojen nousua hitaammin. Elintarvikkeiden hintojen nousu keskimäärin 6,8%, kun kokonaismyynnissä, missä on siis kaikki päivittäistavarakauppatuotteet, niin hintataso oli 7,1% korkeampi viime vuoden vastaavaan ajankohtaan verrattuna. Hintojen nousu hidastui myynnin kannalta suurimmissa pääluokissa: maitotuotteet, liha ja sitten alkoholittomat juomat. Toki alkoholittomien juomien hintakehitys on ollut koko ajan pikkusen maltillisempaa kuin muiden tuotteiden. Tuoteryhmittäin tarkasteltuna erottuu edelleen sokeri, herkut. Niissä se hintamuutos, hintojen nousu on merkittävä tekijä, mutta pastatuotteissa ja riisissä hintojen nousun lisäksi myös myyty määrä on kasvanut selvästi. Tuoteryhmittäin isoja eroja kehityksessä nousua, laskua, ja tätä on myös hyvä niin kuin tarkastella jatkossa. Kun otetaan koko vuoden, eli tammi-syyskuu muutos, niin siellä edelleen tämä iso kuva, että elintarvikkeiden myynnin kokonaiskasvu tammi-syyskuussa on ollut päivittäistavarakaupan kokonaismyynnin kasvua nopeampaa. Eli kun tähän verrataan, niin nähdään, että kolmannella vuosineljänneksellä on ollut selkeä muutos. Myynti kasvoi kaikissa pääluokissa ja nimenomaan ennen kaikkea pääluokkien tasolla hintojen nousun vetämänä. Tiiviit johtopäätökset vielä. Elintarvikkeiden myynnin määrän lasku taittui heinä-syyskuussa. Elintarvikkeiden hinnat nousivat kaikkien tuotteiden keskimääräisiä hintojen nousua hitaammin, ja yksittäisten tuoteryhmien myynnin kehityksessä on suuria eroja. Siinä tiivistettynä elintarvikkeiden päivittäistavarakauppamyynnin tilasto. Minä olen Kyösti Reinu Ekon Oy:stä ja teen näitä analyysejä Päivittäistavarakauppa ry toimeksiannosta. Kiitoksia.